the whole room is the book in the house. Oh, hyvä huomenta. Joulupukki tuli. Sitten joulupukki täällä ja hyvää huomenta kaikille. Tasapuolisesti. Ho, ho. Se on nyt. Hello ladies and playboys. Boys and girls, is Santa here? Is the Monday morning? Is hello children? How are you? Is the Santa here? Is morning today? Is 3 days? Kolmas päivä, eli pukki on täällä ja se on pukki on iloinen, pukki on, se on kolmas päivä ja pidemmittä puheitta lähdetään aukoon tästä. Taas täältä, mitä? Katsotaan täältä, mitä täällä on. Tästä otetaan tämmönen. Oho! Kattokaas nyt. Nyt tuli tämmönen paketti. Mikä tää tällainen on, kun tässä on tämmönen enkelin kuva. Kattokaa nyt, enkelin kuva. Enkeli. Ei oo hajuukaan tällaisesta paketista. Näin, hienosti aukeaa, se on tarra ja kaikki. Mitähän täältä tulee? Pukki on vähän runsainen, mutta ei se mitään. Mitähän täältä tulee? Mikähän täältä tulee? Nyt pukkia jännittää. Jännittääkö sinuakin? Here I come. Joulupalloja. Nyt saatiin joulupalloja tuohon tonttujen tekemään joulukuuseen taustallani. Saadaan siihen lisää joulupalloja. Kultaisia ja kullattuja joulupalloja. Ai ai, saatiin joulupalloja. Oho, näin. Joulupalloja saatiin. Ihan siistiä. Noin. Joo, ja sitten lähdetään aukomaan joulukalenterin 3. luukkua. Tossahan se on. Tämmönen suklaa kello vai mikä se tuli? No. Missä tämän kalenterin 3. luukku on? 4. 16. 3 oli täällä ylhäällä. No. Kolmannen luukku, se oli tyhjä. Kolmonen oli tyhjä. Tässä kalenterissa oli kolmas luukku tyhjä. Ja, kolmas luukku. Oli tästä kalenterista tyhjä. Joo, semmoinen. Ja hyvää. Maanantaita kaikille ja pukin on mentävä. Nyt on kiireinen viikko, niin pukilla on taas kiire mennä ja pukki. Pukki se tästä meneekin sitten ja menee kahville, katsotaan onko se muori kettänyt sen kahviin ja pukki lähtee kahville ja oikein mukavaa jouluista viikkoa. Kaikille, jokaiseen tupaan. Pukki on iloinen ja olkaa kilttiä toisellinne. Ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Pukki lähtee kahville. Ei muuta kuin se on tomorrow, eli huomiseen.